Okei, eli mä nyt alan tekemään teille tätä miekkipostausta, minkä mä oon teille jo vähän niin kuin luvannut. Mä en oo siitä mikään maailman paras puhumaan kameralle, mutta mä yritän nyt kumminkin. Eli ensimmäiseksi mä käytän tällaista niin kuin Pure Natural, tällaista voidetta mun naamaan. Että mä saan niin kuin jonkinlaista kosteutta siihen, ettei tule sitten ihan kuiva iho, kun laittaa ton meikkivoiteen naamaan. Eli mä levitän tätä nyt ihan niin kuin koko naamaa ja vähän kaulaa, koska mä yleensä laitan niin kuin vähän kaulaankin meikkivoidetta. Mutta tää antaa ihanan kosteudun ja tää oikeastaan kuivattaa heti. Niin kuin, tai kuivaa heti. Tai miten se sanotaan? No mut kumminkin. Kuivuu heti. Sitten mä laitan vähän tällaisille niin kuin tummille alueille tätä meikkivoidetta. Tää on sellaista kuin lumenen meikkivoidetta. Ja sitten mä tollasella töpöttimellä sitä töpöttelen mun ihoon. Yritän välttää, etten osuisi huuliin, koska mä en halua sellaisia mattahuulia. Vähän silmänkin, kun noi silmäpussit on nähtävästi aika mun juttu. Mulla on tosi usein silmäpussit, koska mä nukun niin hirveän vähän, mulla ei ole aikaa nukkua. Sitten vähän tähän nenääkin, niin saa sitä kiiltoa pois ja tuota punaisuutta, kun mulla on hirveän paljon punaiset aina nää kohdat. Varsinkin nyt, kun mulla on nuha, niin sit aina tulee punaisiksi. Sitten otsakin pitää vielä. Sitten mä yleensä laitan mun silmäluomiin kanssa hirveästi meikkivoidetta, koska mulla näkyy siellä hirveän hyvin noi verisuonet. Mä en tiedä minkä takia, että onko useammallakin silleen, mutta mulla nyt sattuu olemaan semmoset. Sitten mä laitan tällaista puuteria kuin Stay Matte Rimmelin. Tää on niinku yksi mun suosikeista. Et mä en vaihtaisi tätä yhtään mihinkään. Sitten mä laitan sitä tälleen, että mä ehkäisen sitä kiiltoa. Koska mä en todellakaan tykkää siitä, että iho kiiltää, mutta sitten kun mä oon aamusta meikannut, niin ei paljon päivästä välitä, että kiilteleekö vai ei. Näin. Eli sitäkään mä laitan sitten ihan hirveästi, koska mä en halua olla mikään hirveä pakkelinaama. Sitten mulla on tällaista Didonna, tämmöstä kajaalia tai eyelineria, minkä mä sain mun kaverilta tuolta Espanjasta. Se toi mulle tällaisen eyelineri ja tää on tosi hyvä. Tää ei lähde sateessa eikä milloinkaan. Sitten mä laitan ihan vähäsen. Näin. Yhteen silmään. Sitten vielä toiseen. Mä yleensä joudun korjailemaan ihan hirveästi mun silmiä, kun mä laitan eyelineria, koska mä aina laitan eri määrän sitä. Johonkin mä pistän paksumaan ja johonkin sitten ohuemman jompaa kumpaa. Noin. No mutta nyt ne meni aika hyvin. Noin. Sitten tän jälkeen mä taivutan mun ripset. Mä en ymmärrä, mitä ihmiset, kuinka kovaa ne oikein painaa näitä ripsien taivuttimia, koska suurin osa aina valittaa siitä, että niillä katkee ripset ripsien taivutuksesta ja sitten ne lopettaa sen ripsien taivuttamisen kokonaan. Mä en saa mulla ei ole koskaan ripset katkennut ripsien taivuttimella. Ja sitten vähän ripsaria. Ja näin. Ja nyt ollaankin sitten valmiina. Tässä on oikeastaan kaikki, mitä mä käytän päivittäin. Jos mä haluan saada nopean meikin, niin tässä se on. Mutta yleensä mulla on tosi
tummat kulmakarvat, niin mä en yleensä laita niihin yhtään mitään väriä. Mutta sitten jos mä haluan laittaa jotain, niin mä laitan tällaista niin kuin tummanruskeita väriä. Mutta sitäkin mä ihan pikkasen töpöttelen tälleen, että niistä tulee niin kuin tän näköiset. Ja näin. Ja nyt ollaan sitten valmiina.